Tämä on se, mihin viranttia yleensä itse käytän. Sorsiin ja tietysti sitten pupujusseihin, niin kuin asiaan kuuluu. Mutta nähtyäni äsken karhun jälkiä, heräsi mieleeni kysymys. Kuinka monta kutia tarvitaan kaatamaan harmaa karhu? Siinä olisi yksi asia, mitä voisin nyt koettaa. Samalla kun kerätään nämä identtiset kaakattajat pois. Kaikki oli aika lailla samasta puusta veistettyjä. Kultaisia. Mutta kerätään nämä uikelut pois ja lähdetään etsimään karhua. En tiedä yhtään mitä siitä tulee. Todennäköisesti ei mitään kovin kaunista. Meillä on täällä aikainen aamukello, on jotain 5-6 välissä. Ja näköjään meillä on täällä vielä yksi. Välillä tässä pelissä tuntuu, että ei osu millään, varsinkin täällä virantilla. Kuten nyt. Mutta sitten yhtäkkiä osut. No niin, se on kai joka asiassa oikeassakin elämässä. Joskus sujuu, joskus ei. Mutta haetaan tämä lintu ja lähdetään etsimään ne karhun jäljet. Sieltä se lipuu. Ja tämäkin on aika lailla samanlainen kuin nuo edelliset. Ei tullut timanttia. Ei voi mitään. Mutta karhujäljet on heti tässä nurkan takana, joten siirrytään sinne. Täältä löytyy yhdet. Pitäisi olla lähistöllä ja siellä se on. Liekö tuon kummun takana, missä on nuo muutamat kuuset. Ei sanakaan tulla kauempana ole. Kokeillaan houkutella sitä esiin. Tuuli ei ole paras mahdollinen, mutta ei kuitenkaan täysin mahdoton. Mikäli karhu siirtyy tuonne oikealle rannan suuntaan, niin meillä on ihan hyvä mahdollisuus ampua. Mikäli se siirtyy vasemmalle, se haistaa meidät ja lähtee karkuun. Nyt kuuluu askel ja karhu on liikekannalla. Ryhmitään vähän lähemmäksi. Yritän tehdä mahdollisimman vähän meteliä. Ja kun se kulkisi, ja siellähän se menee. Oi ei. Osuttiin ihan mukavasti. Ihan joka kuti ei osunut. Ehkä 7-8 osui. Ja nyt on paha paikka. Vieläkö ehditään ampua? Ai, vähän ennakkoa, niin pitäisi osua. Jos nyt laskin oikein, niin varmaan vajaa parikymmentä kertaa osuttiin. Muutama kuti meni. Todella pahasti ohi. Saa nähdä, että miten nämä luodit tehoaa. Loppujen lopuksi aika yllättävänkin hyvin. Me nimittäin ei olla hirveän pitkään matkaa menty, kun huomasin, että prosentit tippuu ja nyt ollaan jo nollissa. Karhu on todella lähellä. Jopa niin lähellä, etten katso tuota viimeistä. Ja siellä se on. Tää kävi helpommin kuin uskoinkaan. Olen hyvin yllättynyt.
Voi karhuparka. No karhuilmeet on hyviä. Tuli vähän mylvittyä näköjään. Kutia tuli niin perkeleesti. Vähän käy sääliksi kyllä, mutta onneksi tämä on vain peli. Montakohan kutia meillä nyt sitten oli yhteensä? Katotaanpas, kuinka pitkälle päästään. Itse veikkasin vajata 20 silloin jossain vaiheessa, mutta mä ammuin lisää sen jälkeen. 18! Mä ajattelin, että 20 olisi voinut mennä rikki, mutta ei mennyt. Toki jos oltaisiin osuttu vielä paremmin, niin tosi todennäköisesti kaatunut nopeammin. Susia en kyllä lähde vielä virantilla kaatamaan, mutta ehkä joskus. Ja vaikka tuota karhua hieman kävi sääliksi, niin lähdetään etsimään vielä toinen. Yritän toistaa sama temppu. Siellä vielä edessä näkyy möykky keskellä jokea. Aamu aurinko nousee erittäin kauniisti meitä vastaan tuota vuoren takaa. Olosuhteet ovat mitä parhaimmat. Tuulikin on oikein meidän puolella. Ainut mikä hieman huolettaa ehkä tämä etäisyys. Tuo on ihan turhaa kuikelo. Jos olisi ollut timantti, olisin ehkä ampunut tuotakin, mutta en tällä kertaa. Välimatkaa jonkun verran, joten yritän houkutella sitä hieman lähemmäksi. Mutta tämä ei näytä hirveän hyvin toimivan. Välimatka ehkä liian pitkä. Mutta nyt on pakko kokeilla. Osutaanko vai ei? Osuttiin. Ja osuttiin ihan hyvin välimatkasta huolimatta. Ja karhu tulee näkemään meitä kohti. Otan vähän pakkia tänne. Tehdään vähän etäisyyttä, edetään ampua paremmin. Mikäli se nyt on tulossa, ja kyllähän se on. Nyt on aika mukava tommonen tahti. Ammuin vähän hitaammin. Tosin tossakin meni muutama ohi. Juuri ehdittiin väistää. Ehditäänkö ampua vielä pakenevaa karhua? Kyllä. Muutama osuma, kunnes lipas oli tyhjä. Hän äkkiseltään väittäisi, että me osuttiin aika mukavasti. Jopa paremmin kuin viimeksi. Mä luulen, että tästäkin tulee ihan hyvä juttu. Joten ei muuta kuin haetaan karhu pois. Jäänä nähdä, kuinka monta osumaa tällä kertaa saatiin ja olivatko ne parempia kuin viimeksi. No niin, ja siellähän se onkin. Jonkun matkaa saatiin mennä, mutta ei nytkään hirveän pitkä tämä etäisyys ollut. Katsotaanpas mitä tapahtui. Monta osumaa saatiin. Tässäkin karhulla on kyllä. Karhu oli siellä mukavasti juomassa ja sitten me alettiin ampumaan sitä näillä pikkukudeilla ja saman verran, 18. Vai onko tää joku, onko tämä sattumaa vai onko tässä joku syvempikin merkitys? Kai me periaatteessa oltais voitu osua siihen enemmänkin, mutta jostain kumman syystä jälleen 18, ei enempää.
Eli aika samalla tavalla meni kuin viimeksi. Tuolla olisi hirviä tarjolla. Sitä en kuitenkaan ehkä Virantilla ammu tällä kertaa. Ehkä joskus vielä. Koska hirvi on niin pirun nopea, kun siihen osuu. Ja kuten karhu, hirvikin saattaa ottaa muutaman osuman ennen kuin se kuolee. No joo, kokeillaan ottaa tässä lopuksi hirvi ihan tavallisesti. Saadaan tämmönen mukava lopetus, siellähän se muuten onkin. Täällä on niitä hirviä vähän enemmänkin. Se meni taas piiloon. Se kävi aikaisemmin tuossa sillan vieressä pyörähtämässä, mutta en ehtinyt ampua, kuten en äskenkään. Mutta nyt on mahdollisuus. Vähän riskillä lähdin yrittämään, että voiko tuosta osua sydämeen. Se oli vähän tänne päin kääntyneenä. Siinä oli periaatteessa mahdollisuus. Tää äkkiseltään ei osuttu sydämeen. Toivottavasti edes keuhkoon. Täällä on meillä kaatunut hirvi, mutta meillä on tuossa yläpuolella ainakin yksi hirvi. Lisäksi tuolla jossain oikeallakin... Okei, se on siirtynyt jo tuonne. Lisäksi tuolla oikealla on jossain melko lähellä toinen hirvi. Todennäköisesti se sama, mikä oli siellä junaraiteellakin meidän takana. Jos saadaan tämä esiin, niin ammutaan sekin. Vielä ei ole näkynyt hirveä. Tuuli on ihan ok. Tuolla on nyt se oikealla puolella oleva hirvi. Ihan tarkkaan en tiedä missä se on, mutta sekin on hyvin lähellä. No nyt se tuli esiin. Tuo oli helppoa. Jahas, siellähän se menee. Mutta se näköjään valitsi toisenlaisen reitin kuin mitä itse haaveilin. Toisaalta en minä itsekään juoksisi kahden kuolleen lajitoverini vieressä. Se ei liene kovin kannattavaa. Mutta tämä oli helppo suoraan sydämeen, koska se oli niin mukavasti kohti suoraan ja lähellä. Jännä nähdä, mihin tuo toinen osui. Haaveilin sydän osumasta, mutta... Ei se nyt hirveän kaukana ollut, mutta ehkä tuo kulma oli vähän onneton. Ehkä kuvittelin sen olevan hieman enemmän meihin päin kääntynyt. Mutta ei voi mitään. Onneksi osui keuhkoon, niin tämä kuoli kuitenkin, no, jotenkuten nopeasti. Joo, tämmönen episodi tällä kertaa. Mietin tuossa äsken, että tästähän voisi tehdä pienen sarjan. Virant vastaan metsän eläimet. Te voitte päättää, mitä eläimiä ammutaan Virantilla. Laittakaa kommentteihin. Minä toteutan ideoitanne mielelläni. Mutta kiitos taas, kun olitte mukana. Tilatkaa kanava, jos ette ole jo tilanneet. Nähdään seuraavassa videossa. Ei muuta kuin moi moi!